Vappuajopelit on koristeltu ja matka voi alkaa. Tästä vähän vappupalloja on. Ja näillä työkaluilla ajattelin pärjätä, jos sattuu jotakin tulemaan. Eiköhän se näille. Kova. Odotella, että kelit lämpimpää vähän. Oh, poliisi. Poro, se on mopoparkki tuolla. Joo, siellä on perässä ja tuossa puolivälissä suoraan. Itämaatietäjiä ja muita mopolla, niin sinne parkki. Joo. Tervetuloa tänne vanhojen autojen tapahtumaan raviradalle. Tuolla ylempänä on tuo harrastajajoneuvoparkki ja sitten tässä kavio-uralla on nämä vanhemmat autot, jotka osallistuvat tämän päivän paraatiin. Missä on se vesi? No ei se. Siinä on kuitenkin. On aika mintti kumpi. Volkka. Niinpä. Niin. Jostain haastaa, kun niitä ei värisi. Ei ole semmoista valkoista ja mustaa ja harvoja. Yhdysvalloilla on tuo katsoja. Niin. Ja se voisi joskus tulla. Joo. Tuossa hienot on ajovalot, kun ne kääntyy monesti. Niitä oli vaikka minkälaista. Sämpylä. Mini on kyllä vielä pienempi. Onko hieno auto? Tunnettaisiin tämän Bootilaan. Toivottavasti Jaakon. Tämä on hyvä. Tämä on hyvä. Tämä on hyvä. Tässä on tyylikästä ja lanssia. Harvinainen on. Penki. Hienot verhot. Joo. Tämmönen oli mun eka auto. Touo takoro. Camry. Iso auto. Yeah.
pitää ostaa kyllä makkaraa lämmikkeeksi, jos olisi. Imona koiri. Joo, aika paljon. No niin, näytettiin. Joo, tuolla se näyttää olevat paikalla. Mukava, kun keli korjantuu. Joo. Varpaata, kun kipristää joka askeleella niin läpi. Roveri. Ei ole näitäkään paljon näkynyt. Rover Montego. Wow, tässä on. Koko perhe mukaan. Joo. Joo. Ja kyltti kato mukaan. Katso, siinä. Mistä hakkee tätä nostalgiaa? Ajattele, kun tääkin alkaa olla jo tää Range Rover. Niin. Onhan mitä mistä tänne. Niin, Volkari. Eikö nyt ole? No niin. Tässäkin on taas minttikuntunen. Joo. Tervetuloa tähän vanhoja autojen vapputapahtumaan tänne raviradalle. Aika on vielä noin semmoinen reilu 10 minuuttia, kun tämä tilaisuus alkaa tulla siihen vaiheeseen, että nämä paraatiin lähtevät autot alkavat järjestäytymään. Pyydämme sitten siinä vaiheessa
noin kello 12 teitä yleisöä poistumaan pois tästä kaviouraalta jo ihan turvallisuudenkin takia. Autot pyrkivät tästä sitten lähtemään raskaskalusto ensin ja sitten vuosijärjestyksessä pyritään saamaan tietynlainen vanhemmat ensin ja nuoremmat perässä. Eli mennään sitten tuo 20-luku, 30-luku, 40-luku, 50-luku, 60-70-luku sitten viimeisenä. Tai kaikista aivan viimeisenä on sitten tuo rättisitikkaosasto, joka tulee sitten perässä. Tervetuloa vielä kerran tähän tapahtumaan ja hyvää vappua.
Thank you.
Saa noin vanhempiakin turvaistumaan. On vappuajoista palauduttu kotiin ja hyvinhän ne tunturit tänne asti kuljetti, ei ollut sen puolesta mitään ongelmaa. Käytiin itsekin vetämässä se keskustan lenkki tuossa. Tuossa näillä lähdettiin jonon perään sitä kuvauksen jälkeen ja päästiin torin ohi noin puolen välistä lenkki, niin sitten tuo automaatti sammui siinä se. Tukehtui penssään, kun niin hittaasti joutui ajamaan sinne letkassa. Se ei siitä oikein tykännyt. Itse pystyi sitten aloittamaan kytkimen pohjaa ja vähän kaasuttelemaan. Pelastamona sitten tilanteen. Olihan tuolla joku vespakin taisi olla, mikä melkein 10 kertaa tässä sammui sinne meidän eessä. Ja ne jäi letkän perille ja kohta taas paino ohi. Se on näillä välillä haastava tuommoinen hidas ajoin. Ei siinä tosiaan sitten... Laitoin jalolle tuon automaatin ja polkasin käynti ja kaasupohjia, niin sehän vaan turrutti ja ei oikein kiertänyt. Ja sitten säädin sitä suutinta vähän laihemmalla, niin sitten se rupesi kiertämään hyvin. Vaimokin sanoi sitten tulomatkalla, että nythän tämä vasta mukavasti kulukikin. Menomatkalla oli suutin vähän liian rikkailla, se vaan turis vain.
Yllättävän kovasti se kulkee tuo automaatti. Ihan joutuu omallakin ajamatta saapi kiinni. On siellä kyllä hienoa ajoneuvoa ihmisillä tuolla. Mukava käydä aina katsomassa tälleen. Se on vaan semmoinen kesäaloitus monesti. Otetaan harrasteajoneuvot hallista ihmisten ilmoille ja näytille. Mukavaa käydä itse katsomassa, kun siinä on se haju ja ääni kuitenkin tuossa tien varressa, mitä niin kuin näkee, niin sitä ei aina kameran takkaan löydä. Aina tuo vähän lisää motivaatioon noihin omiin autoihin, että pikkusen saisi kiirehtiä niiden kanssa. Tämmöiset vappoja tänä vuonna. Ei kun ensi kerta. Moro!